noita karvaturisysteemejä saa selvittää eläistä. Onneksi löysin tämän yhden kansioon. Tämä näyttäisi olevan Tunkkarin koulun toiveita. Tähän täällä muutama tyhjä sivulta, niin se täältä alkaa olla kunnon jutu. Kunhan sitä on Karvaturi, autako vastaan? Terve! Terve pukki, Karvaturi täällä. No hei hei, joku sä oot Tunkkarilla. No hei, tässä kuule matkalla menossa, mutta semmonen tuli mieleen, että onko se Tunkkari niin ennen vai jälkeen Oulu? Oulun? Niin, tuli kyltti vastaan, että Oulu 50. Oulu 50? Ei, mitä sä siellä teet? Herän sepäilystä. Pitikö mun kääntyä vasemmalle vai oikealle, kun lähdetään vetelistä? Oi, vähän tähän sun kanssa. Eli jos sä oot lähtenyt nyt valtatie 13 kohti Kokkolaa, niin sinne päin siinä tulee se alamäki, silta, niin sen sillan jälkeen vasemmalle. Se on koulu ihan siinä vieressä. Oh. Oi ei sun kanssa. Kun ei auta mikään muu, kun nyt voi auto ympärillä lähteä tulemaan takaisin päin. Selvä. Hyvä. Tehdään näin. Joo. Moro. Moro. Ai. Täälläkö se on? Tää oli ihan naapurissa.